Terve! Minä olen Asko ja tervetuloa Lököverkkaritallin ihmeelliseen maailmaan. Tosiaan, nyt kun on saatu nuo alkuintrot pois, niin me on taas tallissa. Me ajattelin alkaa rassaamaan tuota golfia vielä viimeisen rypistyksen siihen, että me saan tuon auton siihen kuntoon, että se on katsastuksessa. Se nyt on tullut kaikki nuo keulan osat, me on saanut. Eli alapallonivelet ja ne raiepään tangot sun muut häräväkkeet, mitkä piti vaihtaa tuohon keulaan. Niin aletaan laittaa ne nyt paikalleen. Sitten me laitan taan se putki tuonne, se väliputki, minkä otin pois, niin pannaan sinne tilalle tuota normaali tuommoinen suora putki. Ja vaihdetaan bensan suodatin, joka mulla on ollut tuossa hyllyssä jonkun aikaa, joka on ollut tarkoitus vaihtaa jo pitemmän aikaa, niin vaihdetaan se nyt sitten sit samalla kun on tuo auto ilmassa. Mutta eipä siinä, aletaan ensiksi vaihtaa tuo pakoputki tai tekemään se 25 sentin pätkä pakoputkea laittaa se tuonne autoon takaisin kiinni. No niin, eli leikataan tästä nyt se 25 senttiä putkea ja sen jälkeen heitetään se tuonne autoon kiinni. No, se on nyt siinä. En tiedä näkyykö vai eikö näy mitään, mutta siihen minä nyt ajattelin tätä laittaa. Vähän niinku leikattu poikki vai? On se ollut ton? En tiedä. Oho! Lamppukin tippu. No se ei näkö tippu. Siinä on hyvä lamppu siinä. No niin. Mikä se oli tarpeeksi puhas? Sitten. Se tarkoittaa laittaa tätä töhönää tuonne väliin. Mihinkään sitä nyt laitetta sitten? Oho. No sitä nyt sinne. Sitten pannaan tuohon. Tämä tuohon ensiksi. Ja sitten. Onko me... Ja... Saastuko niinku siihen? Jotenkin. Noin. No joo, semmonen sitä nyt tuli. Mitä näkyykö tuossa mitään? Näkyykö tuossa mitään äsken, mutta on se nyt ainakin parempi mitä se oli. Tuo pitää tuo kannatin pitää kyllä tuohon vielä jostakin muusta tehdä kuin tästä systeemistä. Tämä reikänauho nyt ei ole mikään kaikkein paras systeemi tuohon hommaan, mutta eiköhän se siitä. Se taitaa tuolta vielä vähän vuotaa, ainakin näyttää siltä, että niitä pitää... No, sen näkee sitten. No nyt tuli. Olisiko jo vähän tänne? Sitten pitää alkaa vaihtaa tuo bensan suodatin. No, sehän on tuolla. No niin, ja tämä on niin saatana. Se on tosiaan tossa se bensan suodatin. Ja se pitäisi alkaa tätä miettiä. Sen mukaan sanoo, että se on vaihtanut se edellinen omistaja. Tähän on ihan ruoste sanoo. No nuo klemmarikki tuossa nuo, niin mitä onko se vaihtanut vai ei? Ei tätä ole kyllä vaihdettu ikinä. Tämä nyt vaihtaa samalla, kun varmaan ihan paskaa täynnä. Tuolta ruuit irti ja tuolta ruuvi irti ja sitten nuo lemmarit pois ja sitten spesään siinä. Nyt on bensansuodatin otettu pois autosta ja minä katsoin tätä päivämäärää, mikä tässä bensansuodattimessa on, niin 23.7.96. En tiedä, oliko jo aika vaihtaa tuohon
bensasuodatin tässä vaiheessa. Se vähän tuli semmoista mustaa möniä pois tuolta, kun pani väärinkäsi tätä. Huh, no niin, nyt on putki paikalla ja bensasuodatin paikalla ja nyt päässään vihdoin viimein käsiksi noihin napoihin, elikkä näihin. Eipä siinä, aletaanpa laittaa nämä nyt tuonne takaisin. No niin, ja täällä olisi uudet osat. Tässä on vielä nämä vanahakki tallessa. Katsotaanpa, täällä on yksi tuli vaan paketissa. Tämä oli se ensimmäinen. Ilmeisesti se ensimmäinen, mikä niillä oli varastossa, niin joutui tilaan lisää. Niin tämä on nyt sitten toista satsia. Made in Turkey, ja täällä on kuitenkin Saksan miehen leimat, että se on näköjään Turkin saksalainen kaveri, joka on tämän tehnyt sitten. Tämänkin osan näköjään. Tuosta täällä on uudet nämä päät. Ja mitäs tämä sanoo? Sanoo, että ei saa pulttikoneella ajaa sitä sisälle, että se pitää ajaa. On ihan normiohjeet, mitkä on kaikissa noissa. Koiran luissa. Tämähän on periaatteessa koiran luu tuo, mikä tuli tuohon. Joo, ei siinä. Aletaan heittää nämä paikalleen. Mutteria ei ollut tähän. Miksi? Eikö niin? Tämähän tulee tuonne, ruvetaan kiinni suoraan tuonne. Kyllä. Jes, ei siinä. No niin, sitten laitetaan alapallonivel sinne kiinni. Joo, vaan miten se menee. Tänne noin. Noin. Tuo tulee tuohon päälle. Moi helpompi, tässä oli kiinni nuo. Mutterit oli kiinni tässä levyissä, niin oli helpompi laittaa kiinni. Sinne ei ole erikseen noita rikkoja ja sitten muttereita tuon levyä. Niin. Tämä oli ihan jees homma. Me laitan tämän nyt kiinni ja sitten me heitetään se olokaakseli tuohon kiinni. Pannaan tuo mutteri siihen ja kaikki systeemit. Tosiaan napamutterin tämä puoli pitää rasvata, että se menee oikeaan momenttiin. Missähän mulla on se rasva? Tuolla. Pannaan siihen vähän rasvaa, niin se ei tartu kiinni sitten tuossa. No niin, ja sitten heitä jarrulevy kiinni ja jarrulevyn kiinnitys tuohon pulttiin. Me laitetaan vähän kuparitahanaa, että sen saa sitten joskus kenties aukikin vielä, jos sitä tarvitsee saada auki. No niin, sinne niin, ja sitten otan tökkiin paikalle. No niin, se on siinä. Sitten pitäisi tuon napamutteri vielä kiristää. Ja minä lueskelin tuossa, minä nyt olen ihan täysin varma, mutta minä luulin, että se on näin. Napa, johon ei tule lukitetta tuonne akselin ja navan väliin, kiristetään 200 newtonin ensiksi. Sitten se vetään kierros auki ja 50 newtonin. Ja sen jälkeen 30 astetta vielä. Eli nyt minä tarvitsen kaveria tähän, että joku tulee painaa jarrua mulle sen verran, että minä saan väännettyä tuon siihen 200 newtonin ensiksi. Mutta joo, eipä siinä. Minä vääntelen sen nyt siihen ja toivottavasti tulee sitten oikein. No niin, se oli nyt väännetty. Se meni 3:1 tuo puoli. Toinen meni aika tarkalleen 30 asteeseen. Aluksi tuntui vähän sellainen, niin kuin
hulluta tuo, että vetää ensiksi 50 newtonia, kun se tuntui niin vähäiseltä, kun ei sitä kestä tuollaisella isolla avoimella, kun se väännät, niin se on käytännössä hetkessä se 50 newtonia. Mutta kun tuon 30 astetta nyt, kun väänsi tällä jatko, mikä tämä vääntövarrella, niin se oli oikeasti piti vääntää niin kuin kireälle. Eli kyllä se nyt varmaan ihan luottaisin, että se on nyt oikeassa kireydessä. Mutta tosiaan me heitin nuotuosa välillä, piti odotella vaimoketta, että se tulee painaa jarroa, niin heitin tuon paikalleen tuonne ja nyt on sekin siellä. Nyt se pitäisi periaatteessa olla kaikki kunnossa, mutta me ei vielä käy läpi, että me on kaikki pultit ja mutterit laittanut kiinni nyt, niin kuin ne pitää olla. Ja sitten me puotetaan tämä auto alas ja käydään kokkelemassa, että toimiiko nuo ABS-t vai ei. No niin, mie tuossa katsoin noita pultteja, että me laitoin ne kaikki kiinni, niin huomasin tuossa, että siellähän on reikä siinä raijetangon päässä. Elikkä nyt mä pitää noin raijetangon pääkki vielä vaihtaa sitten. No elikkä tää meni kaikki nyt tästä systeemistä uusiksi. Elikkä no onneksi tätä ei tarvitse, on helppo uusia tuo, kun tuota totta kai pois tuo ja heittää uusi. Mutta nyt kun tässä on muutenkin pitää kulumat ja kaikki säätää, niin tämän operaation jälkeen, niin emme kyllä jätä tuota enää tuonne. Koska tuo hajoaa ihan varmasti ihan kohta, nyt kun se on mennyt rikki tuo kumi. Niin se on siinä vaiheessa mennyt rikki, kun mä oon ottanut pois tämän tuosta, niin... Eli sekin menee vaihtoon. Se on varmaan sama tuolla toisella puolella. Katsotaanpa onko siellä. Onko story sama tällä puolella. Tässä on vähän varovaisempi noitten kanssa. No, tällä puolella se ei ole rikki, mutta... Vähän epäät, mitä ja silti vaihtaa. Mie luulen, että nämä ei maksa kuin parikymppiä kappaleen rajettangon päät, niin mie vaan ihan nekin nyt sitten samalla. Mutta joo, nuo rajettangon päät saa olla niin kauan aikaa tuossa tuommoisenaan, kunnes mie vien ne nyt sitten tai olen viemässä autoa tuonne kulmien säätöön, niin mie ennen sitä vaihan nuo rajettangon päät tuohon sitten. Niin. Mä vähän siivosinkin tässä jo, mutta me jatkan vielä siivoamista ja sitten me peitän nuo renkaat paikalleen tuohon autoon ja katsotaan, jos kävisi ajamassa rundin vielä sitten tuossa. Jos mä saan tuon auton itseasiassa ulos, kun mulla on tuo Volle seisoo tuossa talliovessa. No joo, eipä siinä. Katsotaanpa. Näin kätevästi se nousee tuo auto tuosta. Te näkee tästä mitään. Tuosta kun nostaa tuosta etukulmasta, niin se on takapää ja etupää on ilmassa. Oikein nätti nostaa. Katsotaanpa mitä se tapahtuu, kun se laskee tuosta. Hop! No niin, se tuli alas. Hyvä. Sitten katsotaan toinen puoli. No niin, sepä oli siinä se homma. Mie en lähtenyt nyt testaamaan tuota autoa, mie en jaksa lähteä siirtämään tuota autoa tuosta talliovenheestä, että mie saisin tuon auton pois tästä tallista. Se on sitten seuraavan kerran juttu ja se testataan tuota, että toimiiko tuo sen ABS. Tässä ei tarvitse periaatteessa testata mitään muuta kuin se, että toimiiko nuo ABS nyt vai ei, kun ne kehät on nyt siellä ja anturit on nyt laitettu sinne, niin näkee sen, että lähteekö se toimiin tuo ABS vai ei. Siellä olisi ollut nyt tosi hyvä keli käydä kokkeilemassa. Siellä oli just semmoinen pikkupakkanen tai tulossa pikkupakkanen ja lunta oli vähän satanut tuohon asfaltin päälle, niin olisi voinut periaatteessa testatakin nuo ABS:t jo. Mutta eipä siinä. Täytyy nyt pitää tässä muutama päivä puhdistautumispäivää, ehkä siivota tallia ja pessä vähän vaatteita, nämä on mennyt aivan helvetin paskaseksi. Niin. Semmosia. Että katsotaanpa sitten, koska palataan seuraavaan kerran, mutta
palaillaan kuitenkin. Ei siinä, mutta kun morjens.